Siellä on nyt uusi motti paikallas. Ennen kuin pistän mitä suojuksia. Katse kohdistuu tuohon ja korvat hörölle. Mä pistän vähän, tuosta vähän virta. Totuuden hetki. Se lähti. Kakkonen. Kolmonen. Nelonen. Voidaan todeta, että remontti onnistui. Hiki mennessä tullut. Täällä on niin kuuma. Kattokaako ikkunat ihan härmäs. Opo väärä. Näin ne saa puhtaaks meillä päin. Siinä joku Volvo. Näin se maailma kirkastuu. Toinen puolikin. Joo, huomenta. Alas tuo huutaa tuosta. Nyt se sit huutaa tuo vipperä, kun se toimii. Aivan. Aivan. Mitä mun piti sanoa niin, että tältä se nyt näyttää, kun äijän taas silmät ristis täällä. Pieni esilämmitys autolla ennen kuin lähdetään repimään tuon 13 astetta lämmintä. Kello on 6.43. Juu, moro vaan. Kiitos kaikille tilaajille muuta. Teitä on tullut nyt sinne Ruhtinaaliin sitten lisää, mutta lisää tarvitaan. Ja kiitos muuten katsojille kans silti. Kaikille. Ilman teitä mä en täällä aamusi hyppiskään luultavasti. Ainakaan joka päivä kävisi rapumerroilla. Jos ette te kattelis, niin kiitettävästi. Mut kun mä lupasin sen rapurosvon ostaa, jos tulee 2000 tilaajaa täyteen tässä luvan aikana vielä, niin koittakohan nyt lopukki painaa sitä nappia. Tilausnappia. Ei se maksa mitään. Se on ilmasta. Ilmasta ja painakaa peukkuu ja niin. Ei me sitten ohi oikein ne isot saaliit. Okei, jättisaaliikin voi tulla. Siellä on muuten nyt tänään makkaraa syöttinä, että katsotaan onko mitään jäänyt pyörykseen. Mennään nyt äkkiä ennen kuin kukaan muu kerkee kokemaan niitä. Ettei taas tuu musta auto vastaan. Niin, sitä piti vielä ihmetellä tässä, että toissa päivänä pisti ampiainen käteen. Yleensä minun ei mitään vaikuta ampiaisen pisto, mutta nyt vaikutti. Sormi ja koko käsi turpos. Koko limppu ja sitten se otti tuohon etusormeen pisti ja ei se taittunut enää lainkaan se etusormi. Nyt se kyllä jo taittuu, mutta nyt se on tullut seuraava sormi samanlaiseen kuntoon. Ja sen taittuu, mutta ottaa kipeä. En tiedä kuinka myrkyllinen oli. Eikä siinä paljon kerinyt katsoa, että oliko se ihan tavallinen ampiainen. Kyse siltä näytti, kun mä vaan huiskasin ja sen pois kädestäni. Ja sitten tuo duoda. Sotkin sen siihen. Ei voinut paljon loppuselvityksiä tehdä.
Joo, joskus varmaan pisti 100, kun olin rankameen tässä kesällä. Sotkin maapesän, niin kaikki tuli niska. Meni housuista sisälle ja käsistä ja kaulasta. Ja eikä muuta kuin rupesi vähän huimaamaan. Ei ottanut yhtään edes kipeätä. Tuo otti niin paljon kipeätä. Kun mä kuvittelen, että sitten kun kerran pistänyt kunnolla, sitten ei enää vaikuta mitään, mutta taisi ollakin päinvastoin. Mikä pizza-auto tällä nurmikolla on, eikö mikä se? Eikö se joku muu mainosauto? Tos nurtsilla. Ei siihen saa parkkeerata. Joku on parkkeerannut siihen. Kertokaas vähän, millai teillä on ollut? Nuo ampiaisen pistos. Että ottiko pois kivuja? Jätti turvotuksen kuin entisessä vitsis. Voi että kovaru. On siellä varmaan hieno tyven joki. Ei tukket, antaa palaa. Palaavaa, Frank. Mut katsellaan, päästään joelle. Miltä näyttää? Nyt nähdään sitten, mitä makkaralla saa. Saako yhtään mit? Ainakaan niinku tästä paikasta. Mä en sitä tietysti. Sitten joskus kun mulla on aikaa, niin mä selitän tän siimasotko. Joku kauhia kala. Ei täällä muuta kuin kala. Mitä tästä sanotte? On siellä yksi näemä, kun moni soki. Makkarasta ei ole enää tietoakaan, ja kuka sen on syönyt? Ei on se tukala. Voi pyhä sylvitetä. Siellä on tämmönen, mikä tuo on, lahnan alaku, kun se on. Täällä on yksi pieni räpä. Joo. Otetaan rapu pois ja mä jo luulin, että olisi makkara mennyt ja tule nyt ipana sieltä. No niin, siellä on. Siinä on muuten hyvä syöttikala. Niskat vaan nurin. Sitten kun tää epäonnistuu tämä makkaratestin. Se meni nätisti siihen. Tää on melkein päin kiveä.
Ei mitään. Onpa siellä huoma sokee. Pikkusta pukkaa. Pikkusta pukkaa, joo. Ei uponu minkään. Tää on kyllä huonos paikka. Mistä oikein? No nyt. No, tää tänne kokeeksi. Katsotaan, onko tässä sitten ensi kerralla. Missä oli molempia. Onks täällä mitään? Ei oo.
Ei ole sielläkään mitään. Oikein tarkkaa katsotte, mä tiedä näettekö ne. Kyllä tota syöty on. Syöty on, mutta yhtään rapu ei ole lipos, että... Koetaanko kumminkin? Koetaanko kumminkin? Täytyisi tulla yöllä kokemaan. Yöllä kokemaan. Näkis senkin. No, mulla on kyllä aikaa tulla yölläkin. Ei sen puoleen. Se oli tämmönen makkara, syötti koko reisu. Pari pientä oli.